malauta. Oi, Satana.
terve! Mikä oli pojalla mielessä? Onks toi niinku auto vai onks toi niinku leikkikalu? Mä en oo ihan varma. Ei ku hei, eihän tää tota, tämähän mopo, eiks ookki? Hei, sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa, että pääset kotiin, mut oon sit tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaa kuin mitä oot tottunut ton mopoautos kanssa. Ota toi mun ferkku tosta, et pääset kotiin, mut tota... Älä sit satana oo sen kaasupolkimen kanssa kauhean tiukkana, kun kyllä se ottaa sitä bensiiniä jo aika kovasti toi kone. Hei, sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa, että pääset kotiin, mut oo sit tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaa kuin mitä oot tottunut ton mopoauton kanssa.
mikä oli pojalla mielessä. Kyllä toi aika hirveetä skeidaa on, kun mä katon tätä sun rusinapullaas tässä, mutta... jos me tietty hinnasta sovitaan, niin me, ehkä me saadaan tästä... No, sanotaan rusinaton pulla, ainakin. Hei, sä voit ottaa ton mun ferkun lainaan, että pääset kotiin, mut... Oon sit tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaan kuin mitä on tottunut ton mopoauton kanssa.